Do you believe in Bronson? Well, you're gonna meet him. All right. Ollaan saavuttu tänne Santalahden puistoon ja kuvaamaan sitten uutta jaksoa kuukauden Bronsonista. Ja tänään onkin varsin nihilistinen, nihkeä elokuva. Nimittäin tänään kerron teille tämmöisestä elokuvasta kuin Kinite Forbidden Subjects, taikka suomeksi vain Kielletty kohde. Tää on elokuva vuodelta 1989 ja tän ohjas semmonen äijä kuin J. Lee Thompson, joka oli tietysti Bronsonin pitkäaikainen ohjaaja, yhteistyökumppani. Että en muista monesko se, oliko tää peräti 9. elokuva, mitä ne oli yhdessä tehnyt, mutta 70-luvulta lähtien oli tehnyt elokuvia. Mutta tämä oli heidän viimeinen yhteistyöprojektiinsa, että sittenhän Bronsoni alkoi pikkuhiljaa lopettelemaan 89 filmiprojekteja, varmaan J. Lee Thompsonikin kuoli sitten kohtalaisen äkkiä sitten. Mutta tämä elokuva on tosiaan Canon Groupin tuotantoa, kuten kuvasta näkee selvästi. Ja sitten tämän on tuottanut semmoinen äijä kuin Pancho Corner. Eli sekin oli semmoinen äijä, joka tuotti paljon Bronsonin kanssa yhteistyöprojekteja. Oliko se nyt, en ihan väärin muista, niin 3. väkivallan vihollinen ja 4. väkivallan vihollinen. Mutta monta muitakin kyllä. Että siinä oli tuttu porukka Ronsonia tuuraamassa, kun tätä elokuvaa ruvettiin kuvaamaan. Ja minä katselin sen tästä sitten, tästä Scorpion Releasingin Olive Filmsi, anteeksi. Ne jotenkin aina nämä kaksi levittäjää menee sekaisin. Olive Filmsin Blu-rayltä sitten, jossa ei valitettavasti ollut minkäännäköisiä tekstityksiä. Nämä on näitä vanhempia Blu-rayta. Ja oli myös A-lukittu, mutta kuitenkin niin kuin widescreen-kuvalla ja huomattava parannus tähän. Ja oli mulla kyllä se suomalainenkin. Anteeksi, ei ole. Ja tätähän ei DVD:llä julkaistu koskaan Suomessa, mikä on vähän kummallista, koska UK:ssa sitten MGM esittää sarjassa. Se julkaistiin, mutta jostain syystä Suomeen se ei päätynyt. Lieneekö kyseessä sisältö? Nimittäin kyllä mä voisin sanoa helposti, että tämä on kyllä varmaan Bronsonin uran kyllä niin kuin semmoinen saastaisin elokuva. Tässä elokuvassa Bronson esittää tämmöistä Lieutenant Crowta, joka yhdessä hänen parinsa sitten Eddie Rioxen kanssa sitten ne tutkii tämmöistä lapsiprostituutioparitusrinkiä, jota vetää tämmöinen Duke. Ja sitten ne stakeouttaa tätä Dukea ja tämä elokuva alkaa varsin päräyttävästi, kun Bronson sitten saa yhden näistä Duken asiakkaista kiinni, kun se oli tekemässä vähän tuhmuuksia sitten erään Duken työntekijän kanssa, nuorin likan kanssa. Ja sitten Duke Grovilla menee hermo ja sitten sanotaan, nyt saat tietää, mitä sun näistä uhreista tuntuu, ja annetaan ymmärtää, että Bronson tunkee varsin tuhdin tekopeniksen tämän epäilyn takalistosta sisään sitten. Tämä on niinku se alkukohtaus. Täytyy sanoa, että edes Paul Kersey olisi varmaan tehnyt tämmöistä juttua niinku kanssa eläjällä ja sitten kyllä. Sitten tähän kuvioihin sekaantuu sitten tämmöinen tokiolainen jäbä nimeltä Hiroshi Hanada, jota esittää James Bucks. Se äijä muun muassa on tuttu myös Invasion USAsta. Se on se yksi niistä terroristeista, joka on vähän tämmöinen aasialaisen näköinen. Se on tässä kanssa. Mutta sillä on iso rooli tässä. Se on tosiaan tämmöinen menestyvä tokiolainen bisnesmies sitten japsi, joka sitten alussa sitten sille selitetään tämmöinen länkkäri, semmoinen joku kouluttaja, PR-kouluttaja, sitten pitää luentoa siellä. Ja sitten se sanoo, että joo, vittu, mulla on maha kipeä, vittu, maha sekaisin tällä. Ja sitten se kouluttaja sanoo sille Hiroshille, että ei, tämä on kinite. Eli forbidden subject, kaikki mikä on vyötäröstä alaspäin, niin niistä yleensä länsimaissa ei puhuta. Tässä on hyvin tämmöinen löyhä aasinsilta sitten tämmöiseen, että mistä tämä nimi tulee, jos mietitte sitten. No, Hiroshi saa sitten työkomennoksen tänne USA:ssa Los Angelesiin, ja sitä ennen nähdään tämmöinen tapaus, missä tämä Hiroshi bongaa. Hän on perheellinen mies, hänellä on vaimo, hyvin tämmöinen japanilainen, tosi tämmöinen nöyrä vaimo ja sitten kaksi tytärtä, toinen niistä on tämmöinen kuin Fumiko, vähän isompi sitten, en tiedä minkä ikäinen, se on, näyttää todella todella nuorelta. Anyways, Hiroshi ja sitten perheineen niin muuttaa sitten
American USA:hin ja tänne samoille huudolle, missä sitten tämä Grove on liikuskella ja Duke myös. Ja Hiroshi todistaa sitten, siellä Tokiossa näki, kun joku äijä kähmi jotain muijaa ja se muija sai orkut ilmeisesti. Joku vieras mies tunkee käden hameesta alle ja sitten se on niin muija tällä. No totta kai Hiroshi toteuttaa sitten unelmaansa ja Amerikassa tekee saman, mutta sitä hän ei tiennyt, että tämä tyttö, ketä hän kopeloi, niin on tämän Crowin tytär sitten. Ja sitten myöhemmin tämä tytär sanoo, että joku jätkä, aasialainen jätkä kouri minua sitten bussissa, että hän kosketti minua. To the holiest of the holy. Ja näin. Ja Crow on sellainen, saatana, se on muutenkin rasistinen äijä. Tässä tämä päähenkilö on todella rasistinen kyllä, että se vihaa kaikkia muita paitsi valkoihosia. Ja nyt sitten se saa lisäpontta sitten vihata myös aasialaisia, kun se kuulee tästä tapahtumasta sitten. No, tarina etenee ja sitten tämä Bronsonin Crow-hahmo sitten kovistelee tätä Duke, pedofiiliringin jäsentä, joka on nähty tähän mennessä sitten bokaamassa sitten nuoria tyttöjä ja näin. Ja se sitten aloittaa sodan sillä lailla, että se kaappaa sen mukaansa, pakottaa sen viemään johonkin joutomaalle ja tällä ja syöttää sille sen kalliin kultakello. Ja se on todellakin tehty näin, että tässä on se kello näin, niin sitten se pistää Bronson pistää. You bastard, Crow, you fucking bastard. Niin se on just on, mä vähän veikkaan, siis kultakello semmonen, niin mä en oikein usko, että niin kun kauhean helposti pystyisi yhtenä palasena kyllä kukaan nielemään semmoista. Ei vaikka siis joku pakottaisi sen, että se kyllä varmaan tulisi aika nopeasti niin kun semmonen kakoomisrefleksisi. En tiedä, en ole ikinä koittanut. Älkää, hyvät ihmiset, älkää koittako semmoista ikinä oikeassa elämässä kyllä, niin. Se pistää sen kellon, pakottaa sen syömään se ja sitten sytyttää sen kalliin auton palamaan ja sitten se on sellainen vannoo kostoo tää. Ja sitten Crow saa nuhtelut poliisipäälliköltä ja se kysyy, että minkään takia, oliko se ammuskelukohtaus sitä ennen, että se Crow tai Duke yrittää ampua Crowia, kun se on syömässä ravintolassa. Joku kolme ihmistä saa luodista ja sitten siis se Crowin pomo huutaa niille, että saatana, mitä sä oot tehnyt, että Duke on noin vittuutunut sulle, niin. Crowe vaan suoraan pokkana myöntää, no mä pakotin syömään sen kultakello ja sitten sytytin sen auton palaa. Ja sitten voi vittu, et sä saa tehdä tuommoista, montako kertaa se pitää sanoa, moro. Niin kun siis täällä ei ole mitään seuraamuksia millään näistä ja mua niin ihmetyttää tämmöisessä elokuvassa kuin kielletty kohde ja monessa muussakin kasarin vastaavassa elokuvassa se, että poliisit tutkii jotain, mutta ne ei näytä tekevän yhtään mitään poliisityötä. Ne stakeouttaa ja sitten ne menee niin kuin hakkaan porukkaa. Mutta ne ei ikinä niin kuin ilmeisesti saa mitään niin kuin todistusaineistoa eikä mitään, ketään niin kuin kiinni. Ne ei syytä ketään mistään, vaikka niin kuin ilmeisesti koko poliisilaitos tuntuu tietävän, että Duke on tämmöinen pedofiiliringin äijä. Että mä en niin kuin tajua, että niin kuin, vittu. Ainoa keino näissä elokuvissa, kanonin elokuvissa, 80-luvun kanonin elokuvissa on oikeasti niin kuin saada case closed, on se, että sä tapat sen, niin kuin, ketä sä epäilet. Koska mikään määrä todistusaineistoa tai mitään ketään niin kuin poliisin sanaa vastaan, se ei ikinä riitä. Että aina tulee joku lakimies sitten, joka sanoo, että niin kuin, teillä ei ole keissiä. Teillä ei todellakaan ole keissiä niin kuin, edes ensinkään kyllä, joo. No, sitten. Sitten nämä kolmen ihmisen tarinat sitten, Hiroshi ja Duke ja Crowin tarinat, vähän niin kuin lähenee sitten toisiaan sillä lailla, kun toi Hiroshi koulun pihasta sitten kaappaa tämän, ei kun Duke kaappaa Hiroshin tyttären koulun pihasta ja sitten Crow alkaa tutkiin tätä asiaa sitten, vaikka hän vihaa nyt aasialaisia, koska aasialaiset kosketteli hänen tytärtään, to the holiest of the holy. Ja tämä on oikeasti tämä niin elokuvan tää, niin oikeasti kulminaatio on tämä, että siis ihan oikeasti siis tämä elokuva niin oikeasti esittää siis todella rankkoja asioita. Siis tämä on niin varmaan ehkä pahimpia rikoksia, mitä on olemassa tämmöinen pedofiilihomma. Niin se tekee tästä niin sellaista kevyttä viihdettä, että soi semmoinen kyttämusiikki soi ja kaikki tuntuu ottavan nämä asiat tosi kevyesti. Se tuntuu olevan, että siinä niin kuin, se vakavuustaso tuntuu olevan niin kuin, vähän niin kuin, about niin kuin autovarkautta vastaava. Ja musta tuntuu, että nämä äijät olisi paljon vakavissa, jos autoja pöllittäisi tai joku saatika sitten polttaisi auton. Niin.
Niin siinä on se kohtaus, kun se Fumiko kaapataan ja sitten nämä niin kun äijät sen Duken niin kun jängissä niin kun peräkanaa menee niin kun testaamaan tämän merchandise. Ja se on jotenkin niin vastenmielinen kohtaus ja se on tehty niin kevytmielisesti. Okei, mun vuoro. Nämä menee seuraavaksi. Ovi menee kiinni. Kaikki tässä on tosi viihteellistä, että tämä ei ole mitenkään NC-17. Kyllä se on R-ratingin elokuva ja tämä on jo kaikista Bronsonista. Siis tämän Showtime-sarjan kaikki Bronsonit on vissiin leikattu ja paitsi Kin Yi-te. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt. Nyt en tarkastanut siis ihan niin kuin katsomalla tätä kasettia, mitä muistaakseni, onko mä sen kerran joskus muinoin katsellut ennen aikaa DVDtä semmoista, niin ilmeisesti valtion elokuvatarkastamoakaan ei vittu paljon kiinnosta tämmönen lapsien hyväksikäyttö, mutta se autas armias, jos joku pitää karatepotkun, niin jumalauta, silloin kyllä sakset heiluu niin, että huhhuh, kun hullun mulkku perkä. Joo, tosiaan ne ottaa sen siihen lapsiprostituutun rinkiin ja se alkaa parittaa sitä tää Duke fucking Slimeball. Siis tää näyttelijä on todella vastenmielinen, tää Juan Fernandez, mikä on nyt yhtäkkiä saa päähältä, missä filmissä se olisi ollut, mutta on se tutun näköinen sleazeball kyllä tää. Ja no, pienien yhteissattumien kautta sitten Grove saa tämän tytön palautettua takaisin ja sitten seuraa varsin ikävä lopputwisti siinä ja lopulta tätä kautta sitten, en nyt viitti spoilata tätä, niin mutta sitten lopputwistiä kautta sitten Bronson saa selville, että missä tämä Duke on ja ne menee sitten ampuun kaikki kyllä. Joo, on tässä vähän eri paikassa, koska on tässä samalla pyöräilemässä, kun nauhoittelin vähän tätä Bronsonia. Mutta tuli semmoinen asia mieleen, mikä mun piti mainita tässä, siis iso pointti, että nämä hahmot, eli siis tämä Bronsonin hahmo, Hirohiton hahmo, Duken hahmo ja näin, niin ensinnäkin Bronsonin hahmo, niin siis se on ensinnäkin se on tosi rasistinen ja se suojelee tätä tyttärensä Jerryä niin sanotusti tosi tällä vähän aviomiehen tapaa ja se on tosi mustasukkainen tällä. Ja mikään näistä tapahtumista, mitä hänelle tapahtuu, niin ei oikeastaan tunnu muuttavan mitään hänen mielipiteettä. Että mä veikkaisin, että niin kuin jos tämä niin kuin päähahmo joksikin muuttuu tämän elokuvan aikana, niin se on entistä rasistisempi ja entistä vihamielisempi ja entistä niin kuin, suojelevampi sitten tätä tytärtään kohtaan. Se ei varmaan päästä ikinä sitä niin kuin enää ovesta ulos sen jälkeen. Ja sitten vielä se asia, että tämä, kun mä sanon, että tämä Hirohito kähmii tätä muijaa, tätä Bronsonin tytärtä tuossa alussa, niin siis voisi kuvitella, että tämä johtaa johonkin, mutta kun tämä se niin kuin tytär ilmeisesti tunnistaa sen vaakunan, mikä sillä on rinnassa, mutta Bronson ei ikinä saa tätä tietää. Ja mä en tiedä, tietääkö se Hirohitokin. Muistaako se, kato kun se oli kännissä, kun se kähmi sitä. Muistaako se itse tätä? Mä en tiedä. Tää ei niin kuin ikinä johda mihinkään tää. Ja Hirohito-hahmo, niin se ei todellakaan muutu yhtään miksikään. Niin kuin. En tiedä, siis ainoa, joka tässä kärsii kova hinnan, on tää, tosiaan tää Hirohiton tytär Fumiko. Tosiaan. Ja sit varmastikin tää tietysti Duke, joka hulvattomassa loppukohtauksessa sitten ja grow you bastard, niin en vitti sitäkään paljastaa, jos meinaat katsoa elokuvan. Niin se on kans vähän niinku just tämmönen niinku tyypillinen vankilavitsi, voitais sanoa näin, että pudotitko saippua ja jotain tämmöstä, mutta Dukella tulee olemaan varmasti niinku vähäksi aikaa kyllä niinku enemmän kuin hän oli ikinä toivonut pureksittavaa kyllä tässä tuomiossa. Joo, mutta niin kuin, hahmot on kyllä, niin kuin, tarinan kehitys ja hahmot, niin ei ilmeisesti tämmöistä asiaa ei ole haluttu kehittää. Kyllä, tämä on aikamoinen filmi. Siis tämä on ilman tätä, jos tämä tosiaan kertoisi vaikka autovarkausliigasta, niin tämä olisi silloin niin kuin tosi mitään sanomata. Mutta kun tämä kertoo tosiaan tästä niin kuin, tosi häijystä pedofiilihommasta, niin jotenkin tästä tämä niin kuin menee niin kuin tasolle 11 sitten, että niin kuin en mä tiedä, niin kuin, että mitä näiden elokuvan tekijöiden päässä on niin kuin liikkunut, Menahem ja Yoram Globuxilla, joka on ottaa päätuottaja, ja sitten J. Lee Thompson, joka on ohjannut, ja Bronsonin päässä, kun se on näytellyt tässä, ja se Bronsonin niin kuin ulosanti tuntuu, että se on tässä niin kuin paljon energisempi kuin mitä se yleensä on, että se on ollut varmaan, että jee, tämä on siistiä. No, tässä Bronsonin Sluice-kirjassa niin käy ilmi, että siis ilmeisesti J. Lee Thompson oli Bronsonin yksi suosikki ohjaaja kavereita sitten, niin ehkä se on sitten saanut Bronsonin syttymään kuvauspaikalla ihan eri lailla kyllä. Joo, ei siis kyllä,
Tämä on niinku kummallinen elokuva, vain 80-luvulla ja vain Golan Globus-tuotantona voisi kuvitella, että tämmöistä elokuvaa voisi ikinä tehdä. Ja vain niinku typerän elokuvatarkastamon voisi kuvitella päästävän tämmöinen niinku leikkaamattoman läpi. Siis ehdottomasti K-18, NC-17 pitäisi olla. Ja jos taas joku eri ohjaaja, mä voisin kuvitella vaikka joku Abel Ferraran versio tästä, siis se olisi niin vitun grimy. Mutta siis kun J. Lee Thompson ei ilmeisesti ymmärrä tätä asiaa, ja niin kuin se käsittelee tätä niin kuin, kuten tavallisena kyttäfilminä, niin tästä tulee hirveän niin kuin, kummallinen fiilis, kun tätä kattelee kyllä. Että sen takia kyllä suosittelen tätä oikein lämpimästi, jos tämä nyt ei kuulosta hirveän hirveältä, mitä mä tässä nyt äsken vuodatin sitten kyllä. Ja niin kuin sanottu, tämä ei kovin graafinen elokuva, että niin kuin, hyvin viitteellisesti on esitetty, mutta ehkä just se tekee tästä niin kuin sen että niin kuin, se ajatus on, niin kuin sanotaan, se ehkä se kaikkein tärkein ja niin kuin, En kyllä niin kuin oikeastaan enempää keksi sanottavaa tästä elokuvasta, että jos mä arvosan, kyllä mä annan arvosanas kuitenkin kaikesta, siis silloin tää on hyvin tehty elokuva ja niin kuin, ehdottomasti niin kuin notable, eli huomiota herättävä elokuva, niin kyllä mä annan 3,5 tähteä tästä ihan niin kuin kaikesta sujuvuudesta kyllä sitten, että näin. Hei, ootko sä nähnyt kielletty kohde Kinjitee ja mitä pidit Kinjiteestä ja oletko samaa mieltä kuin minä vai onko sulla kenties joku eriävä mielipide? Kiitos, että jaksoit katsella. Paina tykkää, tilaa kanava ja katso tästä sitten seuraava Bronson-video tai joku muu. Yes, seuraavaan Bronsoni-iltaan sitten meitsi lähtee vähän katselemaan näitä hienoja maisemia täältä. Adios! Ai, ai, ai.